Olen kerran käynyt hotelli Vantaassa, tai itse asiassa 2 kertaa, ensimmäisen ja viimeisen kerran, ja aika säälittäviä olentoja siellä käy. Semmoisia wannabe jotakin muuta kuin mitä ne on, ja haluaisi olla useamman divisioonan ylempänä, mitä ne oikeasti on, ja siksi mä oon istunut täällä, kun tää on kun kotiin tulisi. Täällä kaikki on just sitä, mitä on, kun ei pysty olemaan enempää. Jo lapsena sen opin, ettei tänne kukaan jää. Käymässä vain ollaan, miksi suotta itkemään. Muut puolesta sun itkee, kun sua kuoppaan kantaa. Siksi huomispäivän huolten tänään ollaan annetaan. Veropaperit ja kapakkalaskuja. Elämä ei helpolla päästä. Kääriliinoissa ei ole taskuja. Tämän sukusuotta ei säästä. Kerran alttarilla tahdon sanoa myös minä sain. Mitään sanomatta myöhemmin se nainen häipyi vain. Eropapereita haastemiehen luona tavasin. Sen jälkeen loputtoman putken korkin avasin. Veropaperit ja kapakkalaskuja. Elämä ei helpolla päästä. Kääriliinoissa ei ole taskuja. Tämä suku suotta ei säästä. Pörssiosakkeita mammona voi tänään kerätä. Silti köyhänä huomenna jo saatan herätä. Fiksuinta on investoida päivän kerrallaan. Antaa Jeesus telijoille elämöidä Herrallaan. Veropaperit ja kapakkalaskuja. Elämä ei helpolla päästä. Kääriliinoissa ei ole taskuja. Tämä suku suotta ei säästä. Tämä suku suotta ei säästä. Näin se on, ystävät. Fiksuita investoida päivää kerrallaan, ja toivottavasti kellään uskovaisella ei mene nyt vettä nenään. Nimittäin voin kertoa, että minä olen sentään seurakuntamestari. Repikää siitä.